Mä haluan kertoa teille yhdestä sellaista unesta, minkä mä näin monta vuotta sitten. Ja mä luulen, että se on aika tärkeä asia. Ja se oli profeetallinen uni. Jälkeenpäin sen ymmärsi. Mä olin silloin nuori, kun mä näin sen. Ja mä olin siinä unessa semmosessa niin kuin supermarketissa. Semmosessa ruokatavarakaupassa isossa, aika isossa. Ja siellä oli tavaroita ehkä noin 1-2%, mitä siellä normaalisti on. Ne hyllyt oli niin kuin melkein käytännössä katsoen ihan tyhjiä. Ja siinä oli muutama ihminen, oli minun lisäksi oli siinä kaupassa. Ja se ilmapiiri oli, ja kun katsoi niitä ihmisiä, niin he olivat aivan järkyttyneitä ja kaukistuneita. Ja mä menin sitten, menin, yksi nainen oli, hän oli aivan niin kuin sokissa siinä. Ja mä menin ja mä kosketin häntä olkapäähän ja hän purskati itku. Ja yhtä aikaa sen niin kuin sen järkytyksen tunteen keskellä mä koin voimakkaan Jumalan hengen läsnäolo. Voimakas herätyksen ilmapiiri. Mä koin voimakkaan herätyksen ilmapiiri. Ja tähän se uni sitten loppui. Ja mä uskon, että tulee sellainen taloudellisesti todella vaikea aika. Mä olen nyt sitä asiaa, mä sen verran tunnen Jumalan sanaa ja mitä mä hengessä olen kokenut ja oppinut ymmärtämään, niin mä uskon, me tullaan menemään todella kohti vaikeita aikoja. Ja monet asiat, mitä uskovat, niin kuin pitävät, siis sillä tavalla niin kuin automaationa, että Jumala pitää huolen, että se sillä perusteella, että ihminen on joskus tullut uskoon, mutta jos hän ei ole mennyt niin kuin eteenpäin Jumalan kanssa, jos hän ei ole jossakin välissä elämässä oppinut luottamaan Jumalaan ja elämään Jumalan sanasta, vaan on niin kuin elänyt sillä tavalla itselleen, ainoastaan itselleen ja elää itselleen, että Jumala on niin kuin semmoinen hätävara. Ja nyt kun, jos sä esimerkiksi kuulet semmoisen sanoman tai joku, että tulee vaikeat ajat ja ahdistavat ajat tulevat, niin voi olla, että sä niin kuin pelästyt ja sä säikähdät sitä asiaa. Ja toisilla on syynä se, että he eivät ole milloinkaan oppineet luottamaan Jumalaa. He eivät kerta kaikkiaan niin kuin ota tosissaan sitä asiaa. Mutta toiset ovat tietysti sillä tavalla, että ne on niin kuin tietämättömiä, ihan vilpittömiä Jumalan lapsia. Ja niille kuuluu rohkaisun sana. He tarvitsevat rohkaisua. Raamattu sanoo, Paavali sanoo, Jumala ei ole määrännyt meitä vihaa, vaan saamaan pelastuksen Jeesuksen Kristuksen kautta. Siis Jumala ei ole määrännyt meitä vihaa. Siis vihaan tuomioiden alle, Jumalan tuomioiden alle. Jumala ei ole uskovia määrännyt siihen. Mutta kun tulee ne vaikeat ajat, niin kaikki se mitä ihminen on, olkoon uskovainen tai uskomaton, mitä hän on lihassa rakentanut, lihassa hamunnut tästä maailmasta, se tulee kyllä palaamaan. Se ei kestä. Jos on itsekkäästi, Jumalan vastaisesti, Raamatun vastaisesti hamunnut niin kuin niitä asioita, niin silloin ei voi olla yhtä aikaa luottamus Jumalaan.
Siis Jumala haluaa siunata ihmistä. Se on eri asia. Jumala haluaa taloudellisesti siunata ihmistä ja uskovaisia. Se on Raamatun mukaista. Ja siinä ei ole mitään väärää. Ja siinä ei ole mitään pelkoa ihmisellä, jota Jumala on siunannut. Mutta ne, jotka ovat niin itsekkäästi, välinpitämättömästi elävät, osittain niin kuin tässä maailmassa, toinen jalka tässä maailmassa. Ja kun tulee vaikeat ajat, he eivät tiedä, mitä he tekevät. Ja nyt on aika valmistautua. Nyt on todella aika mennä sisälle Jumalan sanaan. Nyt on aika niin kuin ottaa tosissaan. Ja ottaa tosissaan mikä? Tämä uskon elämä ja Jumalan armo. Koska hebrealaiskirja sanoo, että jos me niin kuin emme välitä siitä tästä armosta, armon liitosta, ei ole mitään mahdollisuutta ihmisellä pelastua. Jos me hylätään tämä. Jos ihminen hylkäsi lakiliiton, niin oli ankara Jumalan tuomio. Mutta jos hän hylkää tämän armon, nyt me ollaan armon liitossa. Me saadaan oppia tuntemaan Jumala armollisena Jumalana, joka haluaa meille hyvää, haluaa siunata meitä, pitää meistä huolta, hyvää huolta vaikeina aikoina.